Kehoasi ei ole tehty maraton istumiseen. Kun istut pitkään paikallaan, kroppasi alkaa protestoida ja olo jäykistyä. Siksi pienet taukoliikunnat ovat kuin minitankkauksia verenkierrolle, aineenvaihdunnalle ja vireystilallesi. Virkistä kroppa ja mieli minuutissa näin. Kyykistys selkä suorana, kädet olkapäillä. Nouse ylös ja puske kädet kohti kattoa. Alas hengitä sisään, ylös hengitä ulos. Liike lämmittää keskivartalon, jalat ja hartiat, eli käytännössä koko kropan. Kallista sitten vartalo suorana eteen alas. Avaa kädet sivuille ja laske alas. Liike vastaa kuntosalilla takavipunostoa ja lämmittää olkapään takaosaa sekä lihaksia yläselästä lapojen välistä. Tämän mahtavan setin löydät Breakprosi Sport-osiosta nimellä pystypunnerus ja kylkivenytys. Virkeää päivää!